No niin, tässä meillä on Powtoon-niminen animaatiosovellus ja esittelen nyt teille hiukan sen käyttöä. Oikealla reunustalla on erilaisia hahmoja, joita voi lisätä omaan animaatioon, sekä kuvia omalta tietokoneelta tai netistä, sekä tietysti tekstejä ja erilaisia muotoja, kuvioita, ympyröitä. Niin tietysti taustakuvaa voi vaihtaa. Sitten täällä alapuolella on aikajana, jota voi säätää. Sekä aivan alhaalla näkyy sitten kaikki, mitä olet oman animaatiosi jo lisännyt. Nyt voisin näyttää teille oman animaation, jonka olen tehnyt.